core therapies that we had to give because of the opportunistic infections. Ja toisinaan ne myös menet päällekkäin muiden terapioiden kanssa, joita oli pakko antaa opportunistisia infektioita vastaan. Because of the side effects, some patients stopped treatment against HIV altogether. Sivuvaikutusten vuoksi jotkut potilaat lopettivat kokonaan hoidon. Or we had to reduce the number of pills, we had to reduce the dosage of these drugs. Tai sitten piti vähentää tablettien määrää tai annostuksen määrää. Voisitko kuvailla, mitä NRTI:stä tiedettiin heinäkuussa 1996? Could you describe what was known about NRTI in 1996? So, physicians had an idea about the replication cycle of HIV and how HIV produced more virus. Lääkäreillä oli käsitys HIV:n monistumissyklistä, replikointisyklistä ja miten se virus monistuu. It was clear that the reverse transcriptase, which transcribes the viral RNA into DNA, was a potential target for treatment. Oli selvää, että käänteistransskriptaasi, joka muuntaa viruksen RNA:n DNA:ksi, oli se kohde, johon hoito pitäisi kohdistaa. The drugs that I mentioned worked and were approved because they terminated the replication by being false substrate for the reverse transcriptase. Nämä mainitsemani lääkkeet toimivat ja ne oli hyväksytty, koska niiden toimintamalli oli se, että ne pysäyttivät tämän viruksen monistumisen toimimalla tällaisena niin kuin, vääränä substraattina sille. It wasn't clear why the combination of two of these drugs was more efficient, but it clearly worked more efficiently. Ei ollut selvää, miksi kahden lääkkeen yhdistelmä oli tehokkaampi, mutta se oli selvästi tehokkaampi. And in 1996, the concepts were discussed of either adding more inhibition on this enzyme. Ja 1996 keskusteltiin siitä, että pitäisikö joko lisätä lisää entsyymi-inhibiittoria. So for these new drugs were developed that inhibited the reverse transcriptase in a different way. Ja kehitettiin uusia lääkkeitä tämän perusteella, jotka sitten estivät transkriptaasia eri tavoilla. And the second approach was to target another part of the replication cycle, namely the protease. Ja toinen lähestymistapa oli se, että kohdennetaan lääke toiseen kohtaan transkriptaasia, eli silloin siihen proteaasiin. The protease inhibitors would stop the viral particles to become infective, so no new infective particles could be produced, and that would terminate the production of virus. Eli tämä proteaasi-inhibiittori esti tämän viruksen partikkelit infektoitumasta, ja kun se teki tämän, niin silloin ei tullut uutta infektiota, ja täten se pysäytti taudin etenemistä. So the principle was then to move forward and to address whether targeting one target in the replication cycle with different drugs is more efficient, or whether targeting two targets in the replication cycle would be more efficient. Eli tässä niin kuin periaatteena oli se, tai ajatuksena oli se, että onko tehokkaampaa kohdentaa hoito yhteen kohtaan replikaatiosykliä vai kahteen kohtaan siihen. The key understanding in 1996 how the nucleoside analogues worked against the enzyme it was known how they work, and we had an understanding that the virus could change through mutations the activity of these drugs. 1996 vuonna oli avainkäsitys näiden nukleotidi- ja nukleosidianalogien vaikutuksesta entsyymeihin. Se tiedettiin ja oli myös tiedossa se, että tässä viruksessa tapahtuvat muutokset eli mutaatiot voivat vaikuttaa lääkkeiden aktiivisuuteen. So we knew that if these drugs didn't work anymore, the virus had changed its genome so that the drugs couldn't inhibit the enzymes.